Hyvältä vaikuttaa. Oikein hieno kostea pintaradas. Ja tekninen löytyy jokaiselle eri tasokuskille niin hyppyriä mitä voi hypätä. Ja sopiva pitkä kierros. Vähän kaponen, että täytyy totta kai olla varovainen, jos on ruuhkaa, mutta kyllä mä pidän. Tosi hyvä. Pyörä on kans hyvä. Se on vielä ihan uusi. Sen huomaa, että ei ole ihan vielä saanut säätöjä sinuiksi, mutta eiköhän ne saada tossa sinne Helsingin Supercrossiin niin johonkin kunnon iskuun ja pysty siellä sitten ajaa ihan kunnon kilpaa. Kyllä varmasti joo, että tässä on nyt ainakin nämä viikot ennen sitä Supercrossia, niin tulee käytyä halleissa ajamassa ja kyllä tää on nyt ainakin tähän asti mukavin mitä mä oon Suomessa ajanut. Että kyllä mä uskon, että mä tänne vielä uudestaan tulen.